Ja Rubenssi, silloin kun kaikki menee todella hyvin, niin se ero ei ole kauhean suuri. Aika tasaväkisiä on, että nyt joutuu Sumi kyllä tekemään semmoisen oikein yli kovan kierroksen, jos mennään paalupaikan ottaa. Sellaisia hän on tehnyt aiemmin urallaan usean otteeseen, mutta pystyykö hän siihen nyt täällä Monacossa? Ralf Schumacher, Kimi Räikkönen, Montoya, Trulli, Coulthard, Barrichello, 6 kärki. Ja Michael Schumacher liikkeellä. Ja kun muistetaan myöskin tuo Rubens Barricellon ensimmäinen sektori, sehän oli semmonen, joka meni... Oi! Siinä menee leveäksi. Siinä jakoja aikaa. 10 sekuntia. Mutta nyt käytettiin kyllä kaikki hyväksi, mitä vaan radalta löytyy. Nyt meni pitkäksi. Nyt on yritystä Schumilla. Nyt on meininkiä saksalaisella ratin takana. Harvoin on tämmöstä. No muista joskus Benetton aikana hän tuli sivuluisussa pääsuoralle ja otti silloin paalupaikan haltuunsa. Mutta siitä on melkein 10 vuotta aikaa ja nyt on toiset miehet taistelemassa hänen kanssaan paalupaikoista. Ja siitä tuo tunnelin jälkeen jarrutus eikä osu. Kyllä, ei osu oikein kunnolla nyt. Että... Siis nyt jos on miinusta, niin sitten kyllä ihmettelen. Sitten siellä on joku aivan muu kuin... Huippunopeudetkaan ei ole lähelläkään kärkeä. Se on totta ja sitä eroa tulee. Melkein 30. Melkein 30, joten... Saa nähdä, mikä on Michael Schumacherin sijoitus. Barrichello sai tällä viimeisellä sektorilla selkäänsä vielä monta kymmenystä. Pystyykö Schumacher? Ja yllättävän vaikean näköistä on Ferrarin meno nyt tällä radalla. Ei pysty, Schumacher on vasta 5. Ei ole edes 2 ensimmäisellä lähtörivillä. Ja siinä on mies, joka ottaa paalupaikan. Pahuksen pienellä erolla suomalaisittain. 36, kyllä. Mutta eturivissä Kimi, hyvä paikka, erittäin hyvä paikka. Coulthard starttasi viime vuonna ruudusta numero 2. Silloin Montoya oli paalulla ja ensimmäiseen mutkaan Coulthard meni ykkösenä. Déjà vu tälle vuodelle, toivottavasti sama pätee. Samat autot ovat eturivissä. Williams ja McLaren, mutta eri kuljettajat kuin viime vuonna. Ralf Schumacherille Monacon paalupaikka. Räikkönen 2. Schumacher vasta 5. Barrichello 7. Nyt tietysti ero on kyllä aika pieni, mutta voidaanko Jykä miettiä edes sellaista vaihtoehtoa, että muut edessä olisivat olleet kevyemmällä autolla kuin Ferrari? Minä en siihen jaksa uskoa. En jaksa minäkään. Kyllä mun mielestäni enemmän voidaan katsoa kyllä renkaiden toimivuutta tänään ja uskoisin, että bensamäärät on suht samat kyllä noilla kärkitiimeillä, että ei mitään suurempaa eroa tuo. Huomenna se on siitä hyvin paljon kiinni, että miten kunkin renkaat tulee toimimaan kisassa sitten ja millaiset taktiikat on, mutta